Rops-joukkue juhlaa, villiä sellaista, ja ehkä loppujen lopuksi myös ansaittuna, kun Rops 2013 juhlii Suomen Cupin voittoa. Pronssitaistelusta sitten, se on ihan eri juttu, siellä on niin monta joukkuetta, että oi ja nyt hyvä veto heti lähtee. Näin sitten Okkonen pallon yli ja Priestley hakee vetoa, ja hyvä veto Priestliltä. Priestley, jalkaa Priestley vaan on, hyvin hakee. Lähtee Rovaniemi Palloseuran hyökkäys, Guerra hakee Priestleytä ja Priestley kerkee vielä palloon. Ja nyt näyttää, oi! Hetki, jota Rops on odottanut pitkään, ja Antti Okkonen nostaa pystin ilman. Rops juhlii Suomen Cupin 2013 voitto.